tämä työ sopii monipuolisesta työstä pitävälle ihmiselle, jolla on jatkuva halu kehittyä omassa työssään. Päivät vaihtelee aika paljon. Päivittäisiä työtehtäviä on esimerkiksi vartijakutsuille meneminen, murtohälytyksien ajaminen, tulityölupien kirjoittaminen, palohälytykset, vartija-avut eli kollegan avustaminen kohteella. Mut on otettu tosi hyvin vastaan tähän työyhteisöön. Mulla on loistavia työkavereita, että mä oon kehunut meidän patrollin työntekijöiden ammattitaitoa, joka on aivan poikkeuksellisen kova. Merkityksellistä tässä työssä on mun mielestä se, että me ollaan turvallisuuden kanssa tekemisissä. Me autetaan ihmisiä tilanteissa, joissa he tarvitsevat apua. Erityisen hyvä fiilis mulla on silloin, jos me ollaan pystytty joku vaikea ongelma ratkaisemaan tai auttamaan meidän asiakkaita jossain pulmassa.